Suomalaiset syövät kalaa noin 15 kiloa vuodessa henkeä kohti. Tästä kotimaisen kirjolohen osuus on vain 1 kilo. Mitä sais olla? No, kalaa oli ajatuksena laittaa tähän. Kotimaisen kirjolohen kulutus on kuitenkin kasvussa. Kotimainen Penella-kirjolohi on tuoretta ja terveellistä lähiruokaa, josta on helppo valmistaa erilaisia arki- ja juhlaruokia. Tarkkaan valikoitu emokala tuottaa kerralla tuhansia mätimunia. Mäti lypsetään hellävaraisesti, jonka jälkeen emokala lasketaan takaisin altaaseen. Kunkin emokalan mätierä hedelmöitetään koiraskalan maidilla. Alkion kehittyminen kuoriutumisvaiheeseen kestää veden lämpötilasta riippuen 40–90 vuorokautta. Poikasilla on kuoriutuessaan ruskuaispussi, joka sisältää ravinnon alkukehitystä varten. Kun ruskuaispussi on käytetty loppuun, aletaan poikasille syöttämään hienojakeista rehua, joka on kehitetty erityisesti poikaskalojen ravintotarpeisiin. Poikaset kasvatetaan lähes yksinomaan Sisä-Suomen alueella sijaitsevissa kalankasvatuslaitoksissa. Elinkeinona kirjolohen kasvatus tarjoaa työtä tuhansille suomalaisille. Kuljetus loppukasvatuspaikkaan tapahtuu maanteitse hapetetuissa konteissa. Kaloja kasvatetaan sekä merellä että Sisä-Suomessa. Kuljetukset ulompana merillä oleviin altaisiin hoidetaan veneillä kesän aikana. Kirjolohen kasvatus pienestä mätimunasta kiiltäväkylkiseksi täysikasvuiseksi kalaksi kestää 2–3 vuotta. Tämä on 56 metriä ympäri tämän kassin, 5 metriä syvää ja 12 millinen silmää. Nämä kalat on ensi kevääsi asti täällä. Sitten ne lähtee jatkokasvatuksen meiltä. Yhdellä rehukilolla on mahdollista tuottaa parhaimmillaan lähes kilo kalaa. Penella-kirjolohet ruokitaan kotimaisella Baltic Blend-rehuilla. Optiruokintakonsepti varmistaa, että kalojen EPA- ja DHA-rasvahapot ovat oikealla tasolla. Baltic Blend-rehujen raaka-aineeksi tarvittavien kotimaisen kalajauhon ja kalaöljyn valmistamiseen käytetään Itämeren silakkaa ja kilohailia, minkä johdosta vesien fosfori- ja typpikuormitukset pienenevät ja Itämeren tilanne paranee. Penella-kala kerrallaan. Lisäksi Penella-kirjolohen rehuissa kalaöljy on korvattu suureksi osaksi rypsiöljyllä. Näinkin säästetään valtameren hupenivia kalavaroja. Kirjolohen taival päättyy perkuuseen. Perattu kala pakataan kasvattamoilla jäitettyihin laatikoihin. Pakkaamisen jälkeen se on valmis kuljetettavaksi suoraan kauppaan tai jatkojalostettavaksi. Sopimuskasvattajamallin ansiosta Penellan tarkka alkuperä ja kasvattaja ovat aina kaupan tiedossa. Kotimainen Penella-kirjolohi on aina tuoretta. Penella-kirjolohi on suomalaisten kasvattamaa, aina tuoretta ja raikasta sekä ennen kaikkea terveellistä kalaa. Sitä on helppo valmistaa ja se maistuu laatua arvostavalle, vastuullisesti valitsevalle kalan ystävälle.
Sydänmerkin saanut Penella-kirjolohi on erityisen hyvä rasvahappojen ja D-vitamiinin lähde. Kotimainen kasvatettu kirjolohi on WWF Suomen kalaoppaan vihreällä listalla osoituksena kotimaisen kalankasvatuselinkeinon ympäristötyöstä. Kotimainen Penella-kirjolohi tekee hyvää sekä nauttijalleen että ympäristölle.